näyttämässä meille joku moke-trikin vielä kunniaksi, eiks niin? Todellakin, vittu. Voittokierros pitää aina vetää, vittu. Ei oo väliä, sä oot munkatakki sen, koska sä oot jo voittanut. Täällä ois yks dekki jollekin, joka skedee. Hei kaikki juniorit, täällä on dekki tarve. No niin, sieltä löytyy heti, kyllä. Sitten hylätään jallukaa. Niin kävi Raamolle.